Se eikö tarjaa ole lainkaan läsnä vai? Ei, kun niillä on golfkurssi Makkosen kanssa kesken. Mut voi ehkä jumala. Tässä välissä Jössi haluaisi tsekata nää. Mikä? Makkosen ideakonttori tai ajatuspaja viimeisimmät vedätykset. Paperiroskaa sulla on siinä. Eli nää mietitte kokonainen jätesäkin. No niin. Valmiiksi pakattuna pois heitettäväksi varmaan. Kaatopaikka kamaa niin kuin tiedät. Eli kyllä. Onko siinä nyt ne koesteen eli kuuntelijoiden sivistystoimiston ohjelmanrunkokaaviot? Kyllä. Näytäpäs joo. Tää on joku kilpailu. Tässä on niinku tehtävänä tunnistaa sana ja nimenomaan englanninkielinen sana, joka esiintyy kaikissa tänään tässä ohjelmassa soitettavien musiikkikappaleiden nimissä. Niin, nämä levyt on sitten jo valmiiksi valittu vai? No sitä se Boltsi tai Pauli varmaan sitten sönkötti. Sitä varmaan. Tai siis ihan asiallisesti niin on, selitti joo, ja selvitti 25 minuuttia, kun sä olit myöhässä. No mä juutuin tuonne partioaitan alennusmyyntiin, kun siellä perhana kaikki kesäkamppeet, kuten maastokuvioteltat ja kevytmetallikaminat tarjouksessa. Ei, mutta täällä nyt ollaan, eli tällä hetkellä Yleisradion tiloissa toimivan yksityisen näköalaravintola Ylettömän ylevän kahvilatiloissa. Onks kundi tilannut vielä mitään? Täältä saa nimittäin aivan myölettömän maukasta kasvihauduketta ja kauralimaa. Kauralimaa? Kyllä. Mä voisin näin vapaapäivän kunniaksi kipata toisen. Tai oikeastaan jo kolmannen kilpailun, kun mä oon tätä juonut viimeksi muistaakseni Dahlsbrugissa. Eli Taalin tehtaalla, kun toimi aikoinaan oma Pelle Hermanssonin panimo, niin ne duunas tai pani tätä kilpailut jo 60-luvulla. Paitsi hei, että on kylläkin kilpiolutta. Kilpiolutta? Niin, tää näytäs vähän. Kun etiketissä on tollanen haarniska ja vaakuna, missä on kilpikonnan kuva. Ja päällä lukee selvällä suomen kielellä kilpiolut. Mut osta sen arvaa, kilpiolut, joo. Joo, mut tää maistui kyllä erehdyttävästi kilpaolueelle. Mitä tuli silloin Taalin tehtaan, lipiteltiin muutama vuosi, kun mä toimin siellä isännöitsijäharjoittelijana. Sielläkin. Ja tehtaan turvallisuudesta vastaavana kiinteistötöiden esimiehenä. No niin, tietysti taas. Joo, vuosina 72-73. Niin, ja siellä muuten tutustuin myös mun elämäni valoon. Eli Margit-nimiseen Naikkoseen. Niin, joka yhteen niistä, niin. Joka riippui pian kuin myllykivi mun kaulassa, ja lopulta kesytti tällaisen tiikeri. Tiikeri. Että se oli ehkä mun elämäni huono kesä. Tai sanottaisiko julmin, mitä mä oon ikinä kokenut. Julmin. Niin, se kesä siellä Marsun mökillä. Trying to smile, but the air is so heavy and dry.
Joo, mut tiedättekö mikä on niin tuo Nakkilaspäin yleisin tai niinku suosituin kalaruoka nykyisin? No, no mikä on? No tietty tää kuhan jotakin, niinku Pettersbergin hessu tai heko sanoo, kun se on kans oikein hupiheikki, niin tuo Pettersbergin hessu, no, kun niin. Se heko nimikin tulee, niin tuo siitä, kun se käsiä kattos heiluttaa kuin helikopteri, niin tuo niin mä, tai oikeastaan yks Kosomon aina sit kekkasti se heko taikka helikopteri, joo. Niin tuo kun hessun kädet, niin tuo heilu kuin helikopterin rapeli. Eli näitä asiakkaita houkuttelemaan tänne Ylettömän Ylevän ravintolan lihapatojen ääreen, joo, on palkattu toiseksi keittiömestariksi ja vuoropäälliköksi itse Lassi Laamanen. Joo, ja lupas tää Touko Harittula, että mä saan niin tuo itse tehdä mitä lystään. Aha. Sen tähän mulla on tuossa toi alakartta ja viikko mennyt itse rustattuna, niin tuo, että mitäs poitsut tahtos turpaansa tunkee, niin kuin heko sanoi. No, mä ei perkele mielelläni kyllä testaisin tai trebaisin, niin kuin yksi chilarjunke sanoi. Trebaisit. Niin, tota teidän viileitä valkkari, eli talonpiiniä, vaikka tuollainen iso pikari, vai onko toi joku kannu? Joo, ja mulle samanlainen, ja sitten Pärnä Pirtö, snapsi. Ja snapsi, joo. Ja tota mokka bossanova likööri, lasillinen, ja sitä, joo. Ruokapuolessa saa päättää tää sun pisti. Kiitos, kaikki kiitos. Ollaan jollain kuurilla sen Vietnamin reissun. Joo, sen takia kattos, niin tuo, me tota kauralimaakin laitettiin tohon akvaarioon, kun puhuttiin, niin tuo ylemmältä taholta, että ootte tulos, niin tuo niinku, hei, haluuks pojat, niin tuo rakon tyhjennysdrinkit tai tällaiset oksennuksen makuset ohdakeryyni sammakon kutukeltuais lienet ennen ateriaa. Ottakaa vaan, se voi olla hyvä teille. Niin tuo saman tien lappaamaan lautaselle tätä limppiä tai limaa. Sen, sen verran, Lassi, voit vielä odottaa, että joo, mä kaikille kuuntelijoille kerron, juu, että siis tässä tämänkertaisessa kuuntelijoiden sivistystoimiston kisassa etsitään yhtä englanninkielistä sanaa, joo, joka esiintyy kaikissa tänään Koe-eläinpuisto-ohjelmassa soitettavien kappaleiden nimissä, kuten tässä seuraavassakin muuta. Kattoppas, kun sattu saarnolle, niin tuo keltainen kumihanska, kun mä mihkää mun kumiräpsät hävis, niin tuo kun ne on tää sopaan seas molemmat. Älä nyt mulle sitä laita, hei. Tossa on Ollillekin oma kumitumppuni tuo ja vielä keitettynä, mut se voi silti tuolta niinku aika sitkeä. Hyi helvetti, mä en ainakaan skruudaa tämmössä. Se on aika hyvä. Ja tälle monia oikeastaan meidän kaikkien höpönassukoiden suosikkisolistille. No poika. Parhaat palat. Eli tässä on Artsille tää kokonaisena keitetty härän häntä. No mitä vittu mä sillä teen? Perkele kun pelkkä ulkonäkö oksettaa. Jumalauta et losauta sitä mun lautasella. Huulit sä Reijo? Päätkö tuolla sun kasatsin päälle se sonninmela? Tiedätkö, Arnold, mä oon ollut aina ihan onskuna tai just jaksanut pysyä pöksyissä, kun mä kuulin, että taas tavataan mun idolin kanssa. No joo. Kun mulla on kaikki sun levyt ja kasetit kotona. Ai jaa, no mä oonkin ihmetellyt, että missä ne on, kun himasi joku se sunkan bändi CD. Et mä funtsin, että se ei kelvannut kellekään. Mitä no, tää oli vaan vitsi. Mitä paskaa te täällä taas jauhat? Eli keittiöpuolelta löytyy ravintolan toinen pääkokki Reino Repe Hiltunen, jota kyllä, nyt tuskin tarvitsee edes esitellä, ainakaan Koe-eläinpuistoa kuuntelijoille. Joo, eikä varmaan pääkaupunkiseudun peruskoululaisille. Ei varmaan niin. Koska mähän tuun toimimaan taas tän syksyn peruskouluissa ravintoterapeuttina tän oman työn ohessa. Kala perkele. Et tietääks pojat, mikä on se niin sanottu koulukeittiön salainen resepti, kun ruokia maustetaan? No, mikä se on? Hieman kustakin purkista. Ja jumalaut, me ollaan tää Harittula Touko tai Tokekas aikoinaan kisattu samasta kimmasta. Just, just. Nei, kun Toke oli todella läävällä Margitti, vai mitä? Joo, kyniin. Margitti, mun vaimo, Marsu, niin. Vai... Oliko se jompikumpi niistä kesäsiirtolan saksalaisista vaihto-oppilas, kenestä me kisaltiin? Heidi tai se Riipputissi Regina? Joo, niin joo, silloin 70-luvulla, kun Kerimäellä käytiin. Ei, kun Daas Brugit Tenavan kerhon lumitalolla. Ja sit siellä Sammal kävi kesäsiirtolas Kiikkulassa ja tää tapahtui jo 60-luvun puolella. Niin. Joo, siitä on niin kauan. Aika kuulua. Aina roiskuu, kun rapataan. Ja
lautaselle lapataan. Eiks me niin sanottu, kun Ketsävuoressa kipattiin puurot puseron sisään, kun sattui oikein seksikäs pimu siihen syöttölinjalle seisoo. Kyllä, niin, kyllä. Ja ainakin riipputissirekinä riisu tyynesti teipaita tai tunika pois ja pyys mua muuten seuraavana kesänä Berliiniin sen yösuunnistuksen jälkeen. Sinua? Niin, kun lojuttiin raukeena röökyys ja asuntola katolla. Älä. Joo, niin se pyys muakin, kun melonit hyllysiin ytkytelles meillä molemmilla. Kun mähän painoin pitkälti toista niin, sataa oli, kiloa, joo, vaikkei pituutta ollut kuin 1,5 metriä.
Miten, entäs ruiskahvi tai vaikka perunamehu, onnistuuko? No totta, helkutissa onnistuu, niin tuo, kun saatais vaan niin tuo tää mehumikko toimimaan, niin mä mikä puristaisin siinä teille vaikka vituun ikenistä jonkun terveysjuomaa. Tai ottaisko Arno niin kuin tätä punajuuriteetä, niin tuo mä ottaisin vaikka ohrapirtelöä. Ei, joo, ei semmosia. Niin kuin mummo sanoo, aina kun käytiin kurvissa tsufella. Ekaks puoseltiin pakkeli pläsi ja tukka tiukasti nutturalle, että naama pysyy kireenä, niin kuin mummo sanoi. Joo, ja joskus kun kurvissa tai sit siellä mutkabaarissa, kun skulas joku bändi ja solisti mietti Mikki Händys, että mitähän me seuraavaksi soitettaisiin, niin mummo huus baarin puolelle, että soittakaa taksi. Ja vittu me ukken kanssa revettiin joka kerta. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki. Hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet. Esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi. Vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ja Olli ainakin tsennaa Ugge tai Chilariunskin. Kyllä, valitettavasti. Eikö se ole se sama jätkä, kun Landella ajoi auton katolle tai yritti pysäköidä se joo, sinne? Joo. Niin, ja joutui sitten uusimaan koko peltin kato ja savupiipu. Joo, jotain se selitti, että olisi Fiatti ollut paremmassa turvassa ja katolla. Joo, joo. Mut hiljattain, kun treffattiin Uggen kanssa Flemarilla, no, niin jo. Perkele, sillä oli kieli ihan mustana. Mikäs se? No, mä kysyin, että ootko sä nuollut joku persettä vai mitä sulla on kieli niin musta, niin Urski sanoi, että ei kun kaatu Bisseflinda tuohon just asfaltoidulle kartsalle. Ei jumala. Joo, joo. Ja sit kun oltiin tennistä skulaamassa larussa, niin vittu se väitti, että verkko on selvästi matalampi mun puolella. Ei jumala. Mut sillä on aina niitä lyhyitä ja ytimekkäät läppiä, mitä se laukoo lonkalta. Niin kuin esimerkiksi tää, että mitä syntyy, jos yhdistää bumerangin ja lehmän paskan. Oh. No karse ei döfis, mistä ei pääse ikinä eroon.
Ai täälläks te tarinoitte, vaikka tuolla olisi aika tärkein tuntuisia asiakkaita nelospöydässä. Samoin kuin kasissa istuu kaksi kaverusta ja niille pitäisi porkkana perunapaistosta laittaa mikroon. No heti kun ehditään, niin tuo, kun mä just niin tuo pojille kerron, että niin. Mäkin olen aika hyvä suustani, niin kuin Reino hyvin tietää. Oikein varsinainen vitsluikkari, niin kuin Nakkilasta ei sanota, niin tuo ja... Meillä on Nakkilas, niin tuo siellä Sorakuopan uimarannan yhteydessä, niin tuo uudetyyppinen sauna, missä ei ole kiuasta ollenkaan. No, miten siellä voisit heittää löylyä? No ei mitenkään, mutta siellä kattos onkin niin tuo sellainen systeemi, niin tuo, että yksi kylpiöistä jää lattialle soittamaan suutaa, kun muut kiipee lauteille ja sit sitä... Suun soittoa jatketaan niin kauan, että kaikki kylpijät hikeentyy tuo, ja sitten mennään porukalla uimaan tai ulos vilvottelemaan. Tällä kertaa Tarja Tuulikin niksinurkkaan on kysymyksen lähettänyt Pertti Pulupullinen. Ja hän kysyy, millä ilveellä uima-altaassa uidessa vihreäksi kloorin vaikutuksesta värjääntyneen kuontalon saa taas entiselleen ilman kalliita kampaamoreissuja. No... Yksi hyvä ja halpa keino on käyttää ketsuppia, joka balanssoi hiusten pigmentin, jolloin alkuperäinen väri palautuu ennalleen. Ja se näyttää takuulla aika erikoiselta, siis päähän levitettynä se ketsuppi. Ja tämänkertaisen Koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijakilpailun tehtävänä on siis löytää kaikkien tänään ohjelmassa soitettavien kappaleiden nimistä yksi yhteinen sana, joka esiintyy siis jokaisen kappaleen nimessä. Ja vastauksia voi lähettää postitse osoitteeseen Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, KST eli Kuuntelijoiden sivistystoimiston kilpailu, PL 17 00024 Yleisradio. Ja korttiin tai kirjeeseen mielellään myös maininta, minkä kappaleen kohdalla tuon oikean sanan keksit. Ja palkinnosta vielä sen verran, että luvassa on onnekkaalle voittajalle Mafia iskee -lehden vuosikerta sekä muovinen matkaherätyskello, joten kannattaa kuunnella hyvin hyvin tarkasti, mitä näissä lauluissa lauletaan. We'll be right back.
the summertime love, summertime love in the beach tonight. Say hey, say you, say me, say what? Everybody's got a cop. Don't stop, don't move. I just get your body in the groove. I said hey, I said who? I said me, said you. Gotta get in the groove. Boys, boys, boys. In the summertime love, in the summertime love. Boys, boys, boys. Let the summertime roll, let the summertime roll. Boys, boys, boys. In the summertime love, in the summertime love. Boys, boys, boys. Let the summertime roll, let the summertime roll. Okei, tai Touko Harittula. No mä tsiikasin, että jotenkin niinku tutun näköinen. Kun eiks meillä ollut Valka-Ammiksessa aikoinaan Harittula-niminen veistomaikka, et oliks se sun faijas? Ei, kun mä oon ite ollut siellä opena parin eri otteeseen niinku opettamassa niitä apinoita ihmisten tavoille. Joo, ja sit mä oon armeijan palveluksessa ollut 1,5 kuukautta niinku kouluttajana ja Siivarihotellin porttierina pari viikkoa. Kun en kato kestänyt sitä kikkailua, että miten päästäis mahdollisimman helpoa niistä hommista. Vai niin? Et en mä tätä ravintolaa perustanut suinkaan sen takia, että helpolla pitäis päästä. Päinvastoin mä haluun hosua ihan homona. Taas niinku paiskia töitä oikein olan takaa. Kun mä en tiedä, että muistaaks sä vielä se mun yhden aamun avauksen siellä Ammiksessa, missä mä vaan totesin, että puolet koulun oppilaista ja opettajista on idiootteja. No muistan kyllä jo. Ja rehtori Vainola poltti tietysti päreet ja pakotti mut pyytämään anteeksi heti seuraavana aamuna. No niinkö perkele kävi? Et mun piti keskusradion kautta sanoa, että sori vaan, mä perun kaikki aiemmat puheeni. Puolet koulun oppilaista ja opettajakunnasta ei oo idiootteja. Helvetti, tää on nyt joku soppa eikä sienimuhelos tai kanasalat. Ja täs keitos on kärpäinen. Kato, ei, perkele. Kun se on niin tuo grillattu broileri, eikä se ole keitto, niin tuo vaan sulamiit kastike voisulan kerran. Aika snadi tää broisku. Missäs näin pieniä kanoja ois kasvaa? Ei, kun se on niin tuo nopeesti kuumennettu ja kärvennetty, niin tuo, et maku säilyis paremmin niinku näis nakeiskin. Niin mikäs? Kun tälleen kun nää kuumentaa, et pannaan niinku piuhat suoraan töpsiin. Niinku, ja hei. Toiset päät nakkiin, niin tää kypsy tämmönen slärvä, niin tuo alle 10 sekunnissa. Paljon käsi. Kotona kannata kokeilla kenenkään. Ei palaa kädet sulle. Vieläks sulla niin tuo se kumihanska lautasellas vai joks sä söit sen? Oh,
Siis eikö Tarja ole lainkaan läsnä vai? Ei, kun niillä on golfkurssi Makkosen kanssa kesken. Mutta ehkä tässä välissä Jössi haluaisi tsekata nää. Mikä? Makkosen ideakonttori tai ajatuspaja viimeisimmät vedätykset. Paperinoskaa sulla siinä. Eli näitä mietitte kokonainen jätesäkin. No niin. Valmiiksi pakattuna pois heitettäväksi varmaan. Kaatopaikka kamaa, niin kuin tiedät. Eli onko siinä nyt ne koesteen, eli kuuntelijoiden sivistystoimiston ohjelmarunkokaaviot? Kyllä. Näytäpäs, joo. Tää on joku kilpailu. On. Tässä on niinku tehtävänä tunnistaa sana ja nimenomaan englanninkielinen sana, joka esiintyy kaikissa tänään tässä ohjelmassa soitettavien musiikkikappaleiden nimissä. Eli nämä levyt on sitten jo valmiiksi valittu vai? No sitä se Boltsi tai Pauli varmaan sitten sönkötti. Sitä varmaan. Tai siis ihan asiallisesti niin selitti ja selvitti 25 minuuttia, kun sä olit myöhässä. No mä juutuin tuonne partioaitan alennusmyyntiin, kun siellä oli perhana kaikki kesäkamppeet, kuten maastokuvioteltat ja kevytmetallikaminat tarjouksessa. Mutta täällä nyt ollaan, eli tällä hetkellä Yleisradion tiloissa toimivan yksityisen näköalaravintola Ylettömän Ylevän kahvilatiloissa. Onko kundi tilannut vielä mitään? Täältä saa nimittäin aivan mielettömän maukasta kasvihauduketta ja kauralimaa. Kauralimaa? Kyllä. Kyllä. Mä voisin näin vapaapäivän kunniaksi skipata toisen. Tai oikeastaan jo kolmannen kilpailun, kun mä oon tätä juonut viimeksi muistaakseni Dahlsbrugissa. Eli Taalin tehtaalla, kun toimi aikoinaan oma Pelle Hermanssonin panimo, niin ne duunas tai pani tätä kilpailut jo 60-luvulla. Paitsi hei, että on kylläkin kilpiolutta. Kilpiolutta? Mitä näytäs vähän? Kun etiketissä on tollanen haarniska ja vaakuna, missä on kilpikonnan kuva. Ja päällä lukee selvällä suomen kielellä kilpiolut. Mut osta sen arvaa, kilpiolut, joo. Joo, mut tää maistuu kyllä erehdyttävästi kilpaolueelle. Mitä tuli silloin Taalin tehtaan lipiteltiin muutama vuosi, kun mä toimin siellä isännöitsijän harjoittelijana. Sielläkin. Ja, niin, ja tehtaan turvallisuudesta vastaavana kiinteistötöiden esimiehenä. No niin, tietysti taas. Joo, vuosina 72-73. Niin, ja siellä muuten tutustuin myös mun elämäni valoon. Eli Margit-nimiseen naikkoseen. Niin, joka yhteen niistä ne. Joka riippui pian kuin myllykivi mun kaulassa ja lopulta kesytti tällaisen tiikerin. Se oli ehkä mun elämäni huono kesä. Tai sanottaisiko julmin, mitä mä oon ikinä kokenut. Ja sulle mä teen, mitä sä tahdot, Samperin soittoniekka. Vai soitatko sä mitään? Vai oot sä vaan pelkkä poskisolisti? Uskon nyt perkele, että mä en mistään melanpatkaushommista oot kiinnostunut. Et sitä varten sulla on täällä jo tätä muuta henkilökuntaa hiippailemassa. Ei kun mä vaan tosta sun jälkkäristä muistin, että tiedäksä, mikä on keltaista tahmea ja haisee banaanille, niin kuin toi sun jälkiruokaskin. No mikä? Apinan oksennus. Hyi helvetti, en mä voi tätäkään skruuda. Saanko mä hammastiku? Valitan. Kaikki hammastikut on tällä hetkellä käytössä. Siis tähän on täytynyt kulua aikaa, kun tällaista on koottu tai kasvattu. No joo, tai niin kuin näkkiläispänä sanotaan, niin tuo, että tää on aikaisen miehen hommi, niin tuo ja ahkeran, ettei nuku pommi. Niin kyllä tähän toista viikkoa kuuluu, kun mä niin tuo tämän korpun murusista kasasin. Niin. Ja sit tehtiin Reinon kanssa palasokeria itse liimaamaan niitä paloja hienosta sokerista, että se oli niin tuo paljon vaativampi urakka kuin yksi korppu. No ihan varmasti. Mitä te käytitte liimana tässä palasokerissa? No mä käytin niin tuo räkää tai omaa sylkeä ja Reino käytti sit jotain muuta. No niin, osaatko sä Sumppe sanoa, että kuinka moni viikonpäivä alkaa teillä? Sumppe, no eikä niitä nyt ole kuin kaksi. Ei, kun kaikki paitsi sunnuntai, kun se alkaa kahvilla. Jaa, kun Reinonkaan huilitaan, niin no tuo niin puoleen päivä siinä heteekaan. Ja sitten se, kenet lentää ensin, joutuu keittämään ne kahveet.
first real six string, boiled out the five and dime, played it till my fingers bled. Was a summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should've known we'd never get far. Oh, and I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice, yeah, I would wanna be there. Those were the best days of my life. Tarkistellessani riemureijästä peremmälle konehuoneeseen tunsin, kuinka telttakeppini kohosi ja paimen sauva pystyssä ryhdyin lähemmin tutkimaan tavaraa kuin sarvijaakko tai sähköjänis. Sapeli sojossa pumppasin petipartnerin penaalista lemmen liisterit, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun syväporauksen ja elimen siirron useampaa kertaa. Riiputin mutteria murmelinpesä eli karvakukkulan reunalla ja jo kohta saivat kantokassit taas sellaista satikutia, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmalle kuunnellessa sujuu se seksi-akrobatiakin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin kissan kaataja saa uusia ideoita, vaikka Hellun flotkolla olisi lappuluukulla eli rättiviikko ja Japanin lippu pikkupöksyissä. Ravintoterapeutti ja ruoka-aineasiantuntija Reino Hiltunen, tämä meidän
lähiaikoina toteutettavaksi suunniteltu kaakkoisaasian kierros vaatii vähän valmistautumista tai valmentautumista toisenlaisiin olosuhteisiin kuin kotona täällä Suomessa. Eli vaatimukset ovat perkeleen kovat, kun kolmekin viikkoa viidakossa patikoidaan pari 30 kilometriä päivässä. Et siinä kuluu jo nestettä aika tavalla. Aivan perkeleesti. Älä nyt sitä joo, sinä. Eikä mitään mehua tai limppari tai ölkkiä, vaan esimerkiksi riisistä kylmäpuristettua maltonestettä, eli huitsuita. Kyllä. Mikä ei yleensä aiheuta muita sivuvaikutuksia, paitsi jumalat. Tomaan jökötyksen tai telttastonniksen. No niin, ei saatana. Mitä on sit vaikea salata tai piilotella muulta porukalta. Siis maltoneste aiheuttaa niin, sitä. Niin kun kolli seisoo, et kipeetä tekee. No joo. Et nyt voitais oikeestaan vaikka Arno käyttää koekaniinina. Niin. Et maistapa tästä huitsuita. Vaikka tää ei oikeastaan edes maistu millekään, mut tehoaa takuulla. Älä perkele. Kun tätä esimerkiksi bodarit käyttää mielellään. No mitä mä sillä teen? Tällainen keppijalka tai tsebaklappi, niin kuin mun mummo sanoi. Kun se sisko eli toinitäti, kun alkoi bodaamaan silloin 70-luvun alussa, niin bodaus muutti sitä parissa vuodessa niin paljon, että siitä tuli mun setä. Mut haluisko sunka no tai Olli tällaista stondismehua vai mitä tää oli, huitsua? Tässä kirjeessä nimimerkki Ikionnellinen ihmettelee, kuinka on mahdollista, että kesämökillä koe-eläinpuisto-ohjelmaa voi kuunnella leivän pahtimesta, mikä ei kotona Kangasalla kuitenkaan onnistu, kun sitä Kiiskelän Kalun kanssa on kokeiltu. Lieneekö syynä liian lyhyt lähetysantenni vai mistä on kysymys? PS. Kalun pituus on pystyssä suorana seisten metri 75, siis Kiiskelän Kalevin. No, tähän mä vastaisin lyhyesti ja ytimekkäästi, että älä soita, äläkä kirjoita meille. Me kyllä otamme yhteyttä, jos ei puhelimen, niin vaikka leivän paahtimen välityksellä. Joko. Joo, ja tää Tolpan Pekka oli kattos kerennyt jo tilaamaan sen nukennitua, et siinä vaiheessa, kun Pasi oli sit jo naimisissa, niin se Limapat ja Irmeli tuli postissa perhana kotiin asti, niin tiivissä läpinäkyvässä muovikääressä, suu alku ahvenella. Oliks se Babette vai Lulubelle vai Barbarella? No en tiedä, tumma tukka sillä oli, niin tuo, ja sitten ne lintsikat tai se korsetti, niin tuo kretuliinivärinen ja vielä haaroista perkele avoin. Naiset ne pitki pökäti, tai se haara kiilaisi. Anja ihmetellyt, että mikä hitto tää nyt on, se Pasin vaimo, että piti sille sitten tilata se Black Mike miesnukke, milloin tuo meisseli muuten samanlainen kuin Bilbullilla, mutta se on vaan niinku musta. Helvetin mielenkiintos. Strawberries, cherries and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. I walked in town on silver spurs that jingled too, a song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said, let's pass some time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. My eyes heavy and my lips, they could not speak. I tried to get up, but I couldn't find my feet. She
reassured me with an unfamiliar line, and then she gave to me more summer wine. Oh, summer wine. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you summer wine. Summer wine. When I woke up, the sun was shining in my eyes. My silver spurs were gone, my head fell twice its size. She took my silver spurs, a dollar and a dime, and left me craving for more summer wine. Oh, summer wine. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Take off those silver spurs and help me pass the time, and I will give to you my summer wine. Oh, summer. Ja reksi tai rehtori Vainola vaati sitten, että Toke saa tuurata sitä tarkkisluokan leinosta. Just joo. Et mä joudun katoa aika kovaan paikkaan heti aluksi. Mut klaarasin kyllä omasta mielestä ihan hyvin, kun Bilsan tunnilla kysyn Kusipäiltä, että kuka tietää, mikä se aine on, mitä ihmisessä on noin 5 litraa. Ja joku huus sieltä luokan perät, että vesi. Niin mä sanoin, että ihan hyvä vastaus ja melkein oikein, ja kun se oikea ainekin on nelikirjaiminen. Kyllä. Ja se loppuu myös i-kirjaimeen, niin joku tolvana huusit, just kun Reksikin oli siinä kuuntelemassa, että kusi, että seuraavana päivänä jumppamaikka Mortensson rupesi sit tuuraa leinosta. Tarratessani kesäheilan haara kairaan kaksin käsin kiinni. Tunsin, kuinka karva mokeroni kostui ja lettulaari litimärkänä ryhdyin lähemmin tutkimaan taikasauvaa kuin liippa, nahka tai tussun kanto teline. Hylsy hollilla ja häppärit törröllä ja töräytti Heppiheikin nahkatrumpetista vähäkät sävelmät, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun aamujumpan ja iltavoimistelu useampaan kertaan. Levitin mesimättään kerran laukeavan, eli käyrän vartisen ympärille, ja jo kohta saivat pyrstönpuolikkaat taas aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi. Osoitteella Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024, Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se siemenriihen rynkytyskin paljon paremmin, ja vähän kokeneempikin lähettäjä saa uusia ideoita, vaikka Imo Heikillä olisi reisi harjatteli poskiparta ja pulisongit. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Siis nämä on kaikki viljatuotteet, tai niinku leipäjauhoista tehty vai? Kyllä, siinä on nyt sitä välipala patukkaa ja tosiaankin ohramakkaraa ja ruiskahvia. Joo.
vehnänkuori kakkua. Mä oon itse kokeillut ja käyttänyt näitä tuotteita nyt koko kesän, koska tää tehokuuri lisää sitä räjähtävää voimaa, mitä kovissa olosuhteissa kaivataan. Räjähtävää voimaa? Nimenomaan, kyllä. Kato, tää viljavalmisten lisäravintokuuri on siihen just niinku omiaan, eli selvästi oikein niinku huomaa sen räjähtävän voiman lisääntymisen. Joo, ja tuoksusta tai nöfiksestä päätellen sun sytytyslankas palaa jo. Vähän kieltämättä suolistokaasut on lisääntynyt ilman vaivat tämän tehokuurin aikana. Et koko ajan pitäisi perkele spräkäillä. No, meillä on varmaan hieno reissu tulossa. Kyllä. Siis yksi ehdottomasti kaikkein tärkeimmistä tarvikkeista tuolla tien päällä, ne, esimerkiksi nyt Vietnamissa, on just tällainen vedenpuhdistuslaite. Eli tämä nestesäiliö, mihin sitten pudotetaan tällainen ihan tavallinen pieni pilleri, joka tuhoaa kaiken orgaanisen pöpöpopulaation vedestä, tai vaikka sun kusesta. Mun. Joo, et sekin on 1,5 minuutissa ihan juomakelpoista ja valmista ei, vaikka nautittavaksi. Siis mun kusi vai? Kyllä. Vittosalat tulee vaarallinen. Lähiympäristölle. Se on ihan oikeasti sukka. Älä nyt pelästy, kun tää on Jenkkien alun perin sotilastarkoituksiin kehittämä säteilytablettisäiliö. Vittu, mä muistan hei, kun Chilari Unski oli juonut omaa kusta. No joo, no se ei nyt tähän liity mitenkään. Joku väittis kolessa, että se maistuu ihan sifkolalle. Ja se joutui sit vatsahuhteluun ja luultavasti silloin sekos enemmän tai vähemmän niin kuin pysyvästi päästään. Joo, no se on Unski on Unski. Niin meidän talon pihat alkoisiin, kun pidettiin aina keväällä se duunas ne kutsuliput ja laput tai julisteet ja mainokset, missä luki, että pihat alkoot Penger kadulla bla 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 silloin ja sen jälkeen talkoo jortsut. Ilmanen sisäänpääsy yli 80-vuotiaalle vanhempiensa seurassa. 80-vuotiaalle? Niin. Et jokainen joutui kyllä bungaan sen fliparin niihin jortsuihin. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huushollipiiskaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Baby, please don't go. Oh, oh, oh. Do dum dum, do be do be dum dum, do dum dum, do be do be dum dum, do dum dum. Baby, please don't go. Joo, mä ihan hyvin muistan ne pihatanssit, missä mä vielä tanssitin sitä yhtä tähtisilmää. Ai mun mummo vai? Ja tää ihana ihminen vielä pyyteli mua päiväkahville, vaikka just oli kotona tullut kiskottua 2 kupillista ja vielä kerman kerran. Älä perkele. Kun oli vaimon siskokin kylässä, niin mä sitäkin syyhkäsin sykkyrää. No. Kun se on aina ollut kato mun perää se Paula. No niin. Sellainen kiltti ihminen. No varmasti. Kun ei se pöljä edes tiedä, että miten niistä mun ja pykälän petin ampumista savikiekosta valmistetaan ateriaa. Ei vai. Vaikkei mun eukkokaan tiedä, mut se on Paula nykyisin taas postissa töissä, kun ne välillä pisti se pakko lomalle, kun se perhana jako postin aakkosjärjestyksessä, niin se 2 tunnin kierros kesti parhaimmillaan 2 päivää, kun siinä joutui edestakas ravaamaan ympäri Hakaniemi. Sitten niin tuo Nakkilaspäin, niin iltahuvei on edelleenkin, kun telsus tai telkkiksestä, eli telkkarista katsellaan kahvimainoksia ja mieleskellään, niin tuo kun se on Nakkila, niin tuo niin kuin köyhän miehen laihia, eli melkein yhtä ankea ja armoton. Mut mä oon täällä mun serkkupojan tykännyt olla, kun silloin Stindellä niin tuo Hakaniemen hallissa. Joo, niin tuo lihakauppa, Laamasen liha Oy, niin tuo ja hiton hyvää ja halpaa jauhelihaa joka päivä myynnissä. Joo, 10 kilo. Ei jumala, joo. Niin mä kysyin Timolta, että kui? Niin se mulle sanoo se, että hän myy halvalla, kun se on koiran jauhelihaa. Niin tuo, ja se 10 kilohinta koskee vaan sitä niinku halvinta jauhelihalaatua. Niinku siihen jauhetaan koiran kopitkin mukaan.
into the April face. A change has clearly taken place. Looking for the summer. The eyes take on a sudden gaze and leave behind the springtime days. Go looking for the summer. This ain't no game of kiss and tell. The implications how you knew so well. Looking for the summer. Thank you.